No niin, tässä kaikilla mä oon Kossun ollut. Seiskään nytten tää video, minkä te näette, niin tää on tosi niinku vähän erikoinen video siihen suhteen, koska tää on läpipeluvideo, tää on uusi läpipelusarja. Mutta tää peli, jos et tiedä mikä tää peli on ja otsikossa et osaa vielä lukea tai et oo lukenut, niin tää pelin nimi on A Way Out. Ja tää peli on tämmönen niinku, että missä pitää pelata niinku kaverin kaa. Ja tää on niinku tämmönen co-op tarinapeli. Ja me ei silleen hirveesti, mä pelaan Mikenkaan, Mikke on täällä ja pistän linkin deskin yeah. Miken kanavaan, niin että voitte käydä tsekkaan Miken kanava, menkää tällä Miken kanava, linkki on deskissä siihen. Ja niin kun me pelataan tää peli, me ei silleen tiedä tästä pelistä mitään, mä mentiin testaa tossa alussa, että toimiks tää peli, miten tää toimii. Että joo, että tässä niinku menee viiva keskellä niinku ruutua ja sitten näkyy, että kun toinen pelaa toisella. Tässä on niinku kaksi hahmoa ja me valitaan kumpi pelaa toisella ja kumpi toisella. Ja sitten niin se on tää vähän jännältä näyttää, en yhtään tiedä, että niinku minkälaista tää on katsottava, että toivottavasti tykkäätte tästä näin. Että jos tykkäätte tästä videosta, niin muistakaa, että tykkää se, kertokaa mielipiteenne ja tälleen näin. Ja niin, mutta me ei silleen tästä pelistä tiedä mitään muuta kuin, että nämä tyypit, kelle me pelataan, me ollaan vankilassa. Ja jotenkin se nimen perusteella tälleen, että me yritetään paeta sieltä. Että muutama ei silleen tiedä, mutta eiköhän me aloiteta tää peli nytten. No niin, siinä kuulitte mitä tässä tapahtuu. Niin, mikälläkin oma video, että kun mä tykkään Mikestä enemmän. Se on sama, ihan samanlainen gameplay, mutta... Niin. I don't know. Vincent. Tässä... Niinku... Vitsi tällä ei... Tää näyttää muuten ihan sulta. Kumpi? Toi oikein puolella. Ai se kellaan isompi nenä. Sanoit, että me ollaan iso nenä. Ei mulla puli, okei, mulla on jonkunlaiset pulisongit. Niinpä. No niin. Mille tota vuodelta tää sijoittuu? Mä en oo varma. Niinku, onks tää moderni muos? Kertokaa niinku kommenteissa, mikä teidän mielestä. Ja tässä näkyy nää tyypit. Ja niinku, me tässä ennen tätä päätettiin, että mä otan tän Leo Caruson, eikä tää oikealla puolella oleva, ja Mikki ottaa tän Vincentin. Ja tässä näette niinku esim. Tää mun Leo-tyyppi, niin se on niinku aseistautuneen ryöstön tehnyt ja silleen varastanut autoja ja tämmösiä. Ja sitten tota, tässä näkyy, että sillä on puolen vuoden viivaa, 8 vuoden niinku vankila, niinku se istuu vankilassa sen verran. Ja sitten se on niinku, mikä tää nyt on, personality, että minkälainen se on, niin se on itse varma. Lyhyttemponen ja semmonen jokeri, joku hassutteli tai jotain tällaista. Niin se aika hyvin kuvaa mua ja Mikki leikki sen mikrofonilla nyt jotain tällaista. Mut joo, ei tässä näkyy kaikki backgroundit, mä en nyt perehtyy ehkä ihan tarpeeksi noihin, että tää on joku orpo-tyyppi tää mikä on ja tälleen. Että joo, mut Mikki, mikä tää sun tyyppi on? Tää on tällainen Vincentti Moretti. Mikä nimi on muuten Vincentti Moretti? Vincent Moretti. Sen nimi. Tää on murhasta ja muuta vastaavaa 14 vuotta. Eihän eetset lähetään viikossa vekeä tuolta noin. Viikossa? Tää kävi kollegessa ja ryösti pankin ja murhas muutaman tyypin ja sellaista. Okei. Okay. Kuka se tyyppi tuolla lentämässä? Se on meidän setä. Okei, okay, meidän setä. Kiitti setä. Noniin. Eikä me pelataan. Mikki vetää siis Vincentillä ja mä vielä Leolla. Joten let's go. Ja... Niin. Ei tuu. Kertokaa myös, että kun katsot tätä videoa, niin kumpi on teidän mielestä parempi tyyppi, toi Vincent vai Leo? Ne. Kerrotaan, mä en itse silleen tiedä vielä, että onks mä tämmönen vitsi M-tyyppi, kenellä mä pelaan vai en. Yks sellainen vitu bitch. Shut the fuck. Tää on vitsi nätti peli. Hatch Light, studio, niin johonkin muuta. Hatch Light? Ei, siinä on koulubussa. Joo. Kolme mei aina kouluun. Hitchhiking. Ei saa hitchhikea, perkele. Oh, se bussi niin. Tulee meitä päin. Oh shit. Noniin. Kiva näköinen bussi. Klaas Engdahl. Nää nimet on niinku... Niin, mä en yhtään tiedä, että minkä maalaiset nää tekee. Ruotsalaisia tai tanskalaisia tai jotain tällaisia. En mä tiedä. Jos joku tietää tästä pelistä jotain tarkemmin kuin me, niin voi kertoa. Voi kertoa. Kertokaa. Puhukaa. Emil Klaasson. Mut joo, nytten tota... Päästään tänne vankilaan. Mut mä... Niinku yhtään tee minkään. Minkä niinku. Mille vuodelle tää perustuu? Tää näyttää joltain niinku 1900 joku 40, 50, 60. Hyvä, että 1900. Kato, sinä Mikke. Yeah, boy. Kiva paita. Eks tykkää. Ihan sun näköinen paita. Miksi sä näytät niin masentuneelta? Joo. Eiku niin.
Vähän vituttaa mennä kouluun. Kouluun, sä nyt vankila. Tää on ihan meidän koulun näkönen. Joo, tietenkin. Meidänkin koululla on aina vankitornit ja tämmöset. Joo, sitten opettaja tämmöset hatut. Joo, siinä opettaja Pate. Pate. Perkele, Pate on seisonut siellä monta vuotta. Noni. Onko tämä sinä? Joo, tämä olla minä. Ja kuten niin näette, nyt on tää. Niin tässä on tälleen. Ja mä voin hölkkäällä. Vaikka tässä on niinku noita katskeneja, eli niinku, toinen ei pysty liikkuun. Esimerkiksi nyt sä ei pysty liikkuun, mä pystyn silti liikkuun. Niin, tää on tosi jännä konsepti pelistä. Oho, toi mies saa turpaan tuolla. Oho, nyt sitä pamputetaan perkele. Ja mä yhtään tiedä, kuinka vaikeeta niinku seurata tätä. Tää saattaa olla vähän vaikeet seurata, mutta tää on myös tosi vaikea pelata, kun mun pitää seurata vähän myös mitä Mikkikin tekee. Mut siellä pamputettiin jotain tyyppiä nytte. Vitsi nää poliisingit aika... Voi vittu, koossu, mulla jäi koulureppu himaa. Voi paska. Kai sulla on matikan kirjat mukana. Oh. Sulla on matikan kirjat mukana, ei vaan. Joo, joo. Niin. Missä sä puhut siellä? Joo, joo. Jos on tappaleita, niin totuus siihen. Opettele tappeleen. Mitä siellä tapahtuu? Tää ei edes uhkaile just, mä sanon, että se fuck tappaa porukka. Sä oot ihan kunnos, bro. Terve mies. Niin ja tässä käytetään hieman kovaa kielenkäyttöä. Joo, että... Joka toinen sana on kirosana, että älkää ihmetellä. Joo, no niin. Okay. Tervepä herra. Oh. Paras päivä, nice. Miten sulla, miksi sulla on noin hyvä päivä meneillä? Tyyppi sai turpaa, kaikki se jutut varastettiin ja sitten mä yhtään muista mikään parole. Se on ehdoalainen vai mikä onkaan. Kiellettiin tai joo, ei mitään. Kiva, sä oot tosi kiva tyyppi kun kutsut, mä oon kusipäs. Nonne. Vitsi, sulla on kiva nenä ja viikset. Mistä noita ost... Oho, älä koskettele tuonne. Oho. Oho. Tääkin tapahtuu joka päivä meidän koulussa. Mitä helvettiä. Joo, mä jää istu tähän. Ah, se on ollut tollain penki. Joo. Miks sun... Onks sun näytöllä sun katsiin isompi ruutu kuin mun? Ei. Joo, mulla on tää... saman näköinen kuin sulla. Mulla on tää niinku, joo. Mitäs siellä... Tai siis mun näytää, että sulla on isompi. Joo. On no, toi pitää sensuroida toi. Blur that out. On no. Oh. Ah niin, ja onks teidän kaikkien koulupäivät tommoset ja... Niinku, oh. Joka päättää kouluun, opettajat taas ui tommonen. Mikä, ajattelit sä puhua siellä? Joo. Ameritti... Voinko mä mennä tänne? Joo. Mä vaan, en mä tee mitään, mä vaan tsekkaan. Oh no, mitä? Mä yritin sä myös. En tiedä. Pörkele poika. Oo, mä näen sut. Tässä näkyy... No joo, sä näet joku vihreä pallo, ei se oo minä. Se oot sinä. Ja taas pitää blurra. No nyt pitää blurra aika monta. No okei, noi on varjossa noi yhdet, niin niitä ei tarvi. Mitä, ei saa turpaa. No anteeks! Noniin. Perkele, kuka on Harvi? Pistä mieleen, että Harvi vittuilee meillä. Se tyyppi katos! Ai sulle. Ei mulla oo mitään tekemistä sunkaan. Turpa kiinni. Eväs tunne, se on kuka sä oot. Terve. Milloin vieraille? Toisaan niin turpa. Ilmö silleen, you katsotaan boy. Joo, no niin. Ai. Ja. Eli käy mustas, vierailijoita. Mustasta dildosta. Nonne. Ei tossa äsken silleen tarvinnut sensuroida, kun oli varjus ja niitten perse. Lause, mitä en ikinä uskonut sanovan. Niillä oli varjossa niitten perseet. Kato, sä oot toi vihreä juttu. Uiii.
No niin, mäkin on tulossa, mä juoksen mun tota... Sä oot nopea, onks sun vähän polvet kipeet? Ei, mä oon vaan nuorempi kuin sä. Terve! Hey Leo. Moro. Oh. Kukas se on? Niin. Kiitti. Vitu vörtti. No niin, nyt mulle tulee joku vieras. No niin, siellä menee joku. Älä töni mua. No, ei, mä tulin sun viereiseen selliin. No niin, ja pitää saakeli vähän toi perässä sensuroida kyllä nyt. Mun pitää, jes, mä saan tuota pukeutua. No niin, vaihan nyt äkkiä ne sun vaatteet, niin. Äkkiä vaatteet päälle, perkele. Vähemmän editoitava. No niin, 49, sä olin muuten 48. Ah, mä oon 4. Toi sanoi äsken. Joo. Louni. Mikä se on se viillä on se joku juttu, tiiäks, kun on se lataus? Muistaaks se? Eh. Viillä oli joku se loading juttu. Mitä helvetti sä puhuit? Se oli ihan viittu läppä. Vii. Tiiäks mikä on vii? Tiiän. Okei, voidaks me lopettaa viistä puhuminen? Kuka? Mitä helvetti? Hetkinen, oot sä Mikki siellä? Oot sä tulet penkillä istumassa? No en mä nyt mit... et tule tänne, mä lähden karkuun. Ane! Okei, okay, tässä... Tässä, mitä nää tyypit on? Point of interest. Et, lähet sä haneen? Tässä pystyy, mä oon täällä jossain alhaalla. Mä pystyn kuntoilla. Oho! Kato! Pumppaa. No, te, vaimo jätti se. Pumppaa. Siellä on... Dei. Tää kertaa katto peukkaloa, kun rämpää tänne. Kato, meneekö 10. Oh shit. Eetset. Okei, mä en jaksa puhua tälle masentava. Kato, leukoi vähän. Heike, pistä paremmaks. Mikke! Mikke, mut hakataan! Auta mua. Oh, mä näen. Mä vedän leukoja täällä. Voitko lopettaa leukoja? Mä näen ympyrää. Noni Mikke. Kierrä sieltä. Kierrä sieltä. I'm coming. Akkaa se. Vitsi, että oot läski. Eiku rumaa. Samaa se. Ei. I'm coming. Oh fuck, mitä mä... Oh fuck. Noni. Ne heittää vaan sut sinne sekaan. Ja jin! Vedetään turpaa näit. Noni, hakataan. Noni, hyvä. Strike. Mitä mä teen täällä taustalla, mä vaan lyön näitä. Noni, mä en saa tehdä mitään. Noni, hakkaa se. Turpaa! Oh fuck. Bitch. No niin, god damn. No niin, hakkaa sä se. Turpaa. Vitsi, miten paska tyyppi. Se olipa huono potku. Oli kyllä vähän heikko. God damn. Pare kolmio. Ei tapahdu mitään. No niin, en mä, miksi mä oon kolmio mun päällä, en mä tiedä, mut tyyppi niin. Saat nyt turpaa. Voit sä nyt tulla auttaa? Et potkisi mua. Save it. Jaa, jii. Oh no. Se on vielä pystys. Moro. Nyt sä hakkaat tätä. Toi näyttää joltain Paavolta, joka on töissä toimistolla. Vitsi, se vetää ninja potkia. Ei näyttääkin. Paavo saa turpaa. Ei vedä enää. Moro Paavo. Moro Paavo. Terve. Oh shit. Get wrecked. Silmä puuttuu. Nyt varmaan joku tuli. Oh no. Pamppumiehet. Hane. Pamppumiehet, joskaan. No niin, vanhus. Shit. Niin, ei etsinyt mitään semmoista. No varmaan vähän, kun tyyppi yllättää. Niin, mä vittu sit. Mitä helvetta? Onks turpo? Vittu hakkaa sun. On. Se oli hauskaa. Vitsi, en mä tiedä kui sekalaista tästä tulee niinku katsottua, kun tehdään tästä video. Nee. I don't know ruokaa, nam. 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 Noni, vitsi nää näyttää ilo. Oh niin, siinä vähän räkää.
Here you go. Oi. Come on, I don't got all day. All right. Thanks. Yeah. Thanks. Yeah, yeah. Vitsi näyttää vielä herkulliselta tää se ruoka. Mitä sä sait? En mä tiedä, mä sain perunasoossi ja makkarakeitto. Oi juma. No niin, meks mäkin hakeen ruokaa? Et mä tuun tappas. Hei, tässä on istumapaikka. Niin, voitteko mennä eestä? No voi. Voiks mä lyödä näitä turpaan täällä? Juo. Voiks mä lyödä turpaan täällä? Help them here. No niin. No niin, bitch! Katso se hakka, mä vaan juon täällä. No niin, nyt perkele, ette niinku oikeesti. Miksi voitte voinut vaan päästää mut ohi? Mut ei, kun teitä pitää läppäistä teitä tommosia. Tää on hyvää ruokaa tää. No hyvä, mäkin mä hakeen ruokaa. Mitäs mä saa? No. Oh, se äijä tulee. Oh no! Mua, eikö täällä saa syödä raus, oo sillä puukko? Oh fuck. Moro. Hyvä, hoija. Onks turpoa? Ei, joku tuli. Pitää. Oh no. Se yks lähtee, eikö se oo mun perässä? Oh fuck, ota paistinpannu. Oh, get wrecked. Ai. Oh, nice kyynärpää. Oh oh. Oh, niit on vittu, nyt on oh oh. Oh oh. No se oli sit. Taas sinä niinku. Game over. Latte on siellä taustalla nyt. Oh fuck. Vitsi, oh no. Tää jäi ekaa episodea. Okei, okay, peruuta vähän. Onko täs paistinpannu? Ei oo, mutta... Kobi! Lyö sitä! Oh, älä! Oh, mä saan veitsistä! Mitä mä teen? Paistinpannu! Käytä sitä! Heitä se siivillä. Ei. Roskis! Et koske roskikseen! Peruuta. Okei, me ollaan kulmassa. Oh oh, me saadaan turpaa. Jep, se oli eka episode jäi tää. Oh no, älä viltele mua! No niin, pamppumies. Voi, oh oh. Voiks sä tyyppi saada sähkötuolia? Niin. No niin. Oh! No niin, hakatkaa se! Oh, nyt... Toivottavasti se ei kuollut se yksi. Se yksi vaan nössinä meni tohon seinään nojaamaan. Jesus Christ, taas... Mä en saanut se edes syö rauhassa! Niin, mä sain sen vetää monta lusikallista vähän juoda ennen tuota. Joo, mä niinku... Mulla on kaikki ihan hyvin. Joo, mä pääsin läppäset tyyppeen. Älä, minne sä tunget toi? Niin, mulla on neulafobia. No okei, mä oon sille jo. On mulla vähän pieni. Mut kyllä mä ehkä kestän. Älä... Oikeesti... Sara käynyt kerran verikokeessa, niin... Sit se, joka teki niinku sille otti sen verinäytteen, niin se missas sun aiku 5 kertaa. Et toivottavasti... Oho, perkelee, vähän meni ohi kädestä. No niin. Oot sä siellä? Mitä sä teet? Mitä sä lehdit? Ei ku, se ei ku korjaa. Näytät ihan raksamis. Oho. Tää mun tyyppi juonittelee, asat siellä. Siellä mä oon. Tyyppi vaan chillaa. Moro, mä Leo. Jaa. Joo, mä tuppaan aina ärsyttää ihmisen. Kuten kaikki tietää. Sä näytätkin siltä. No, näistä vittu. Mitä te yks koputtelee tätä laitetta tuolla taustalla? Mä huomaan kaikki tärkeitä asiat tästä pelistä. Noniin. Ehkä mä pöllin ton ruuvimeissä, niin sä mikki hoijat sitten, että sä suojat. Perkele mikkiä. En mä halu, mä oon 46 vai paljon mä oon, en mä jaksa. Mua selkä kipeä. Vittu. Voi. No niin, vitsi sä oot kyllä niin innokkas. Joo. Sun pitää hoitaa toi koputteleva kaveri tuolta.
Se on kahvinkeiti. Mä mietin mikä helvetti se on. Siis täällä on... Katsotaan näitä laitteita. Onks tää nykypäivä? Ei oo. No katsotaanpa se kahvinkeiti. 960. Ei siellä mitään tommosia kunnon lamppuja ollu. Mitä mä... Okay. Oh. Noni. Sun pitää... Joo, pyössä... Niin mä sniikkaan. Ja lyö sitä takaraivoa. Näin vaan. Varmaan toi vartijan jäpä, tai toi kahvikeitin jäpä ei nää sun. Ei se mitään mua nää. Mennään näin. Okei, mitä mä sanon kahvikeitin jäpä? Miten mä pääsen tuon ohi? Oh, se on tulos! Se on... Ei tookka huu. Mä katsoin, että se on lähti jo sinne hakemaan vettä. Minne mun pitää mennä? Oh, se lähti. Se lähti. Give me that water. I hope I'm not bothering you. Kukkuu! Okei. Mitä mä teen? Miten mä pääsin tonne? I help you. Oh, se on aika hyvä biisi sitä Taylor Swiftiltä. Look what... Oh, minkä... Oh, näit sä tässä niinkin! Oh, get wrecked, son! You got wrecked. Okei, se taas. No niin, se mennään hakemaan saippua. Älä tiputa sitä. Okei. Hetkone. No. Mitä se toi hoitaja ei tajunnut, että sä oot poistunut tosta? En mä tiedä, se on kännis. Sä oot tuosta takas sieltä. Kukkuu, sä et nää mua. Ja mä voin sanoa, että mä kävin vessassa. Sä oot nälkänen. I'm really hungry. Sieltä sä tuot vaan. Sä et nää mua, mä olin tässä koko ajan. Ei niinku, kuinka idiootteja? Niinku oikeesti, mitä se tyyppi ei nähnyt, kun mä menin pöydän alla? Get wrecked. Se oli kyllä aika nötki. Trick. Oh no. Mun pitää piilottaa se mun perseeseen. Ei ku... Aa, me laitetaan sen tonne ikkunan väliin. Hey, what are you up to? Availe ikkuna. Jos sä sanot nothing ja sitten vaan niinku jotain teet tuolla ikkunalla, niin... No en mä tiedä. Ei yhtään epäilyttävää. Okei, muista, että me jätettiin se tonne. En muista. Unohdin jo. Minne jätettiin? Kohtele, minne me jätettiin se mikki? Ei mä tiiä. No niin. Haluatko sä pelaa 1v1 korista? Joo. Oota, mä Kobe Bryant. Mä kirjoitan runani loppuun. Aa. Roses are red, violets are blue. I'm gonna die and so are you too. Mä hyvä runoilta. So, what's your plan? God's plan. She said, do you love me? Okei, sorry. I don't know what you're talking about. Älä kusseta mua, onks turpoa? Ei mulla mitään plania oo. Voi perkele. Okei, mä haluan niinku suunnitella tämmösen hyvät synttäribileet. Appreciate what you did back there, but you need to back off. Emme vittu. Hey, haks turpa. What? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Come on, me voitais jättää yhdessä niin helposti. Niin. You trying to be funny? No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. Niin ja vitut, mitäs tuolla kävi tuolla äsken tuolla lääkäritykossa? Nyt ei turpa. Onks vittuille ristoille? Niin, kuka on Harvey ees? Se Harvey oli se pig. Ei se ollu se, se oli Harvey oli sen pomo. Ja se Harvey on ulkona. Eikä meidän pitää päästä ulos, niin me mennään tappaa Harvey.
With or without you, I'm going after him. Voitais double teamillä hakata se Harvey aika helposti. Our chances would be a lot better if we work together. Niin. You know that. Niinpä, onks sä autisti vai autisti? Shut the fuck up. Mun aivot on yhtä isot kuin mun nenä. Et kyllä mä hoien. funny joke. Miksi on niin vittuntunut ilmaan? Mä oon vituttamaan niin vanha. Silmäpussi. Ei 45 on joku edes vanha. No se nyt aika vanha, on se enemmän kuin 35. Mä oon se aika silleen vankila vanha, mut kuitenkin. Niin. Ei tuu uni. 45-vuotias kun easily died there. No. Miten? Eikö tuu uni? Tarvitseksä tuutulailu? Joo, lappas laulaa siellä toisella puolella. Miks tää bombasti? Who lives a pineapple under the sea? SpongeBob, scary. Scare pants. Square. Scare pants. Scare. Scares. Yeah. Yeah. It's my plan. And I decide what goes down. Niin. Sä perkele, kuuntelet mua ja totteet mitä mä teen. Hän. You fuck this up. I'll kill you myself. Mä luken, että sinä luki, että I kill myself. Aika surullinen. Mä oisin ainakin heti kussuttaa koko jutu. A way out. Vitsi miten nähti intro tähän peliin. Very nice. Pitäisikö lopetella tää? Joo. Tää vois olla aika hyvä tähän ekaan jakson venata, että... Tässä on hyvä loppu. Voidaan pistää pauselle. Niin. Joo. Avaa taas lentokoneessa. Noniin. Ei, kun me ei jatketa tästä. Ootsä pannut pauseen? Mutta ei se pause tee mitään. Jaa. Okei. Okay. Mut oota, exit to mine menu. Joo. Noniin. Joo, mä nyt exitetään, mä yhteen teen mitään toi lopu. Kun painat pause, niin se ei lopeta sitä. Näin mikkiä, pistä sen ottaa. Kiitos, että kaikki katsoitte tän videon ja tilatkaa ja tykätkää ja loppuräjähdys.